Morjesta vaan kaikille, se on Mäkki täällä Kuispaneen. Muuta tulee usein kysymään, että mikä on Airsoft-kaasuase? Älä lopeta kuvaamista. Usein tulee kysyntää, että mikä on Airsoft-kaasuase. Airsoft-kaasuase on Airsoft-ase, joka toimii kaasulla. Ja yleensä Airsoft-kaasuaseissa lukko liikkuu edestä taas. Airsoft-kaasuaseet eroavat normaaleista aseista sillä, että niiden lippaisiin täytetään Airsoft-kaasua. Kerro 3 sanalla mulle, mikä on Airsoft-kaasuase. Kaasulla toimiva Airsoft-ase. Haluatko selittää meille jotain Airsoft-kaasuaseista? Mulla nimittäin loppu asia kesken. Siis mitä nyt on? Missä te meette? Me ollaan täällä Eeron pihalla, ei kun Niksun pihalla. Mikä juttu? Kerro nyt, miten Airsoft-kaasuase toimii, se riittää. Okei, meidän Airsoft-kaasuasen mestarimme siis lopetti videon jostain kumman syystä, joten joudun itse tekemään tämän loppuun. Airsoft-kaasuase ampuu 6 millin Airsoft-kuulia. Ja joskus vittu menee moti näihin saatana. Onko mansikoita syödä? Onko mansikoita syödä?